Mennään takas kouluun. Hyi, sulla on ollut korona. Mennään pois. Mitä näytät? Joo. Ainakin kauas susta. Mitä? Kostaninen ei voi kohdellusaa tolleen. Voi siskokulta, älä välitä niistä. Monella on ollut korona. Mietitään onnentaulu sun päässä. Mukaan leikkiin. Korona voi masentaa, mut silti aina pystyn noustaan. Elämä voi olla hauskaa, hauskanpito on kivaa. Elämä alkaa rullaamaan, kun yrittää vaan kovempaa. Olen iloinen, olen surullinen, olen vihainen, olen hauska, olen masentunut, olen avulias. Mielialat muuttuu, jee! Mielialat muuttuu, jee! Mielialat muuttuu, jee! Jos sota alkaa järkyttää, niin mene apua pyytämään. Kaikilla on oikeus unelmoida, leikkiä ja kekkuloida. Moi! Moi! Ei se käy tämän mahdollisella mulla lähellä. Ei, mullakin on ollut korona. Ei siinä mitään outoa ole. No niin. Mennäänkö tonne? Joo.